Aleksi Laitinen, kakkonen sisään. Mikael Ahlgren. Kokeilee pakaroillaan, miten kova se ländi on, ja voisi kova. Peiliässä näyttää olevan, toisin kuin viikko sitten Jyväskylässä, kuuluisa juoksuhiekka, joka imi melkein puolet laskijat sisuksiinsa. Siellä Jussi Mononen pistää isoa kakkosta sisään, down flattiin, ja perässä sitten ei yhtään sen huonommin Eero Haukkala. Pojalla on ilmeisesti joku seuraa johtajatyylinen leikki menossa. Ja seuraavana on Niko Väliaho. Ja Pretzelia pois. Miika Rissanen jälleen feikistä. Ja tyylikäs kakkonen ulos. Petja Sereda. Ja nyt siitä kompataan nelonen pois down flatista. Ja Aleksi Laitinen tuonne suoraan hänkkään hakee kakkosta, jälleen hieman menee reilin yli. Ei saa pidettyä tanssiä siinä kunnolla. Mikael Ahlgren. Tyylikkään rento switch-appi. Eero Haukkala. Kakkosta switch-apilla. Ja Jussi Mononen. Tyylikkäästi pyörii kakkosen, mutta hieman karkaa siinä. Siinä Ville Vuori kävi downflatilla. Ja Niko Väliaho tulee siitä reilien välistä tekee pienen kuperkeikan niin sanotusti. Ja perässä Petja Sereda. Switch up ja kakkonen pois. Siinä Miika Rissanen ottaa erittäin rennosti reileä haltuun. Ja Aleksi Laitinen. Iso Pretzeli pois. Down flatista. Mikael Ahlgren. Feikki. Eero Haukkala. Kakkonen sisään. Switch up ja kakkonen pois. Niin siinä etulaipas jollakin korpeilla kuuluu. Jussi Mononen feikistä. Seuraavana Ville Vuori. Täällä on varmaan tuomareiden huokaukset kuuluu aina tuonne Hesburgerille asti, kun pojat säikähti, että nyt kolisi Karille niin sanotusti. Siinä Tuomas Vaalisto. Pylkäs kakkonen pois. Petja Sereda. Kakkosta haetaan, mutta hieman karkaa siitä reilin päältä. Vähän puolen tuntia kestävät Cessarit. JTS:n Schultz otti toinen karsintahiitti meneillään. Näiden jälkeen sitten on lumilautailijoiden 2 karsintahiittiä ihan samalla systeemillä, samalla säännöillä ja samalla setupilla. Ja sitten 8 ja 9 väliin tänään sitten finaalit ensin Schultzioiden finaalit 1,5 tunnin hiitissä. Ja sitten lautailijoiden finaalit 1,5 tunnin hiitissä. Suunnitelkaa illan kulkunen silleen, että pääsette katsomaan finaaleita. Ja tässä Aleksi Laitinen tyylikkäästi butterin kautta tonne reiliin sisään ja perässä sitten Mikael Ahlgren.